Tämä opas kertoo, miten päivität Garmin-laitteesi ohjelmiston Web Updater-ohjelmiston avulla. Voit keskeyttää opastuksen milloin vain painamalla pausea. Ensimmäiseksi avaa internet-selaimesi. Suosittelemme käyttämään Internet Exploreria. Kirjoita tähän osoitteeksi www.garmin.com/webupdater ja paina Enter. Paina Download. Valitse käyttöjärjestelmääsi sopiva ohjelmisto, Windows tai Mac. Lue läpi lisenssiehdot. Hyväksy lisenssiehdot. Paina Download. Paina Aja ponnahdusikkunasta. Kun tämä ikkuna aukeaa, sinun tulee painaa seuraava aloittaaksesi Web Updater-ohjelman asennuksen tietokoneelle. Jatkaaksesi asennusta tulee lisenssiehdot hyväksyä. Klikkaa Seuraava. Klikkaa Suorita. Kun olet ladannut, asentanut ja käynnistänyt ohjelman, näet tämän ruudun. Web Updater opastaa ohjelmistopäivityksen tekoon Garminiisi. Paina Jatka. Liitä Garmin-laitteesi tietokoneeseen. Yleisesti käytetään USB-kaapelia. Web Updater etsii nyt laitteesi. Kun ohjelma on löytänyt laitteesi, paina Seuraava. Mikäli Garmin-laitteeseesi on saatavilla ohjelmistopäivitys, näet tämän kuvan. Paina Seuraava. On tärkeää, että Garminisi on ladattu, ettei virta lopu kesken päivityksen. Paina Seuraava. Tässä näet, mitä parannuksia on tehty uuteen ohjelmistoversioon. Paina Seuraava. Jatkaaksesi asennusta tulee lisenssiehdot hyväksyä. Klikkaa Seuraava. Web Updater hakee ja asentaa nyt uusinta ohjelmistoa Garminiisi. Tämä voi kestää muutaman minuutin. Nyt ohjelmisto on päivitetty, mutta on hyvä tarkistaa lisäpäivitykset Garminiisi, esimerkiksi äänipäivitykset. Paina Seuraava. Web Updater tarkistaa, löytyykö Garminiisi lisäpäivityksiä. Valitse listasta itsellesi tarpeelliset päivitykset. Mikäli epäilet, onko päivitys tarpeellinen, suosittelemme valitsemaan sen. Klikkaa Seuraava. Nyt Web Updater hakee valitsemasi päivitykset. Web Updater on nyt päivittänyt Garmin-laitteeseesi uusimman ohjelmiston.